Tervetuloa siis Big Science-kanavalle ja Big Science-keskusteluun. Uskomattoman hieno tilaisuus puhua tietoverkkoista, tietoverkkojen kehittymisestä ja tulevaisuudesta. Nokian asiantuntijoiden kanssa Olli Liinmaa ja Harri Holma ovat paikalla. En tiedä kumpi nappaa ensimmäisenä kysymyksestä kiinni, mutta jos mä esitän näin, että mitä oikeastaan meidän jokaisen tulisi ymmärtää 5G-teknologiasta, niin miten tiivistäisitte? Olisiko vaikka Olli? No tietysti me on nyt jo opittu sitä, että kissavideot sujahtaa taskuun paljon nopeammin kuin aikaisemmin ja sitten se on vielä niin kuin paljon käyttökelpoisempi sitten, että jos bussilastiteinejä tekee sitä yhtä aikaa tai junalastillinen ihmisiä tekee töitä yhtä aikaa käyttäen mobiiliverkkoja, niin se on niin kuin se ensimmäinen versio. Mutta se, mitä meidän pitää tietää, on se, että tämä ylipäätään niin kuin vaikuttaa yhteiskunnan digitalisaatioon niin kuin paljon enemmän kuin edelliset versiot. Se tulee viemään vielä vuosia, mutta me ollaan niin kuin aikamoisen murroksen kynnyksellä ja siihen kannattaa suhtautua positiivisesti, mutta myöskin nöyrästi, että joudutaan kaikki opettelemaan uusia digitaitoja nyt sitten tämän ansiosta. Haluatko Harri jatkaa? No, joo, näin just, että tänä päivänähän se 5G, millä se on lähdetty liikkeelle, on paljon tämmöinen niin kuin 4G, mutta paljon nopeampi ja tehokkaampi. Eli jos katsoo, mitä mä saan kotona Helsingissä, niin taitaa tulla nyt joku 500 vai 700 megabittiä 5G:llä ja sitten kuitu tulee myös siihen taloon ja sillä saa sitä gigabittiä. Eli voi sanoa, että 5G tänä päivänä on melkein niin kuin kuiduveroinen yhteys parhaimmillaan, mutta vielä tarjoaa täyden mobiliteetin. Ja tämä on kuitenkin vasta ensimmäinen vaihe, että se kova juttuhan on se, että sen päälle voidaan tuoda paljon uusia sovelluksia, mitkä aikanaan ennen ei toiminut langattomien verkkojen päällä. Ja yksi esimerkki on esimerkiksi viranomaisviestintä, joka aikanaan vaati oman verkon ja nyt se vähitellen siirtyy 4G- ja 5G-verkkojen päälle. Myös erilaiset etäohjaukset tulee tapahtumaan ja monenlaista tällaista kriittistä toimenpidettä, joka tarkoittaa sitä, että tämä verkko pitää suunnitella niin, että se on luotettava, tarjoaa hyvin niin kuin, lyhyen viiveen, joka on moniin asioihin, ja sitten myös se turvallisuus pitää miettiä, että jos sillä ohjataan tehtaita, ohjataan liikennettä, käytetään viranomaisten kommunikaatioon, niin silloin se turvallisuus on yksi sellainen tärkeä asia myös täällä verkkojen rakentamisessa ja niiden käytössä. Te 5G-teknologian kehittäjinä, niin tietenkin ehdittekö te seuraamaan sitä, mitkä asiat on jo muuttunut teknologian ansiosta, tekniikan ansiosta? Jos pitäisi sanoa vaikka pari asiaa, 3-5 asiaa, mitkä meidän yhteiskunnassa on jo muuttunut 5G-teknologian myötä, niin mitä ne on? Mitähän voi sanoa? Yksi on varmaan tämmöinen, niin kuin, ehkä ei pelkästään 5G, mutta yleensä mobiiliverkkojen kehitys, niin on mahdollistanut sen, että etätöiden tekeminen sujuu hyvin. Et Suomessakin nyt sitten koronan takia monet siirtyneet etätöihin ja se sujuu sitten kesämökiltä aika hyvin ihan sen takia, että on niin kuin hyvät verkot, 4G-verkot hyvät ja nyt 5G-verkot vielä paremmat. Eli se mahdollistaa tämmöisen niin kuin käytännössä tehokkaamman työskentelyn tapahtumisen. Ja toinen on ehkä tämmöinen sitten teollisuussovellukset. Aikanaan tämä on teollisuuslaitoksia, missä on ollut käytössä sitten koneiden ohjaukseen näitä kaapeleita, Ethernet-kaapeleita tai Wi-Fi-yhteyksiä. Molemmissa on omat ongelmansa, että nyt se 5G on tulossa ja tullutkin jo tänne niin kuin teollisuuslaitoksiin. Se ei välttämättä näy kuluttajille niin paljon, mutta se saattaa olla tämmöisen teollisuuden tuottavuuden kannalta aika merkittävä juttu. Että Nokiallakin on tämmöisiä, puhutaan paikallisia verkkoja, niin taitaa olla sitten joku 300-400 jo maailmalla käytössä. Tämä on tämmöinen toinen trendi, merkittävä trendi tässä. Ja nimenomaan kun tässä mainitsit nämä kaksi tärkeää asiaa muiden joukosta, niin tässä puhutaan nyt siis ihan globaaleista muutoksista. Me tietenkin miellettiin heti, että meillä täällä Suomessa. Onko ne joka puolella ollut samanlaisia nämä 5G-teknologian tuomat muutokset? Kyllähän se datan käyttö on lisääntynyt, että se on nähty, että silloin kun on 5G tullut mukaan, niin sitten nämä kuluttajat käyttää enemmän dataa, että siinä on tietysti monta tekijää. Yksi on se, että verkko toimii paremmin ja nopeammin, mutta myös on uusia päätelaitteita, että jollakin tavalla sitten tarvetta on kuluttajille, koska ne sitä dataa enemmän siirtävät kuin mitä on aikanaan 4G-verkossa tapahtunut. Joo, mä kanssa tarkoitin jatkaa tuosta, että tosiaan kun data siirtyy nopeammin, niin päätelaitteet myös kehittyy nopeammin niin kuin sen mukaisesti, ja nythän on tullut sitten viimein oikeasti niin kuin kuluttajalle mainoksiin niin kuin myöskin nämä tämmöiset taittuvanäyttöiset luurit,
uudelleen, jotka taas sitten niin kuin tarjoaa isommalla tai vaativat enemmän resoluutiota sitten, jotta se videokuva siihen välittyy ja se taas sitten kuluttaa enemmän dataa. Se, että mitkä asiat on muuttunut globaalisti nyt, ei välttämättä suoraan 5G:n myötä, mutta näiden kehittyneempien verkkojen myötä, niin meillä on valtavasti meidän arjessa esimerkkejä, että matkatoimistopalvelut, pankkipalvelut, niin kuin verkkokauppapalvelut, tämmöiset niin kuin monet asiat kulkee meillä mukana taskussa ja me on totuttu käyttää niitä missä tahansa. Ja nyt sitten 5G:n myötä niin tämä sama trendi siirtyy sitten taas niin kuin uusille aloille, kuten nyt niin kuin teollisuudesta oli äsken puhetta, että siellä halutaan nyt sitten turvallisuutta ja isokapasiteettista verkkoa ja hyödyntää sitten myöskin tätä mahdollisuutta mobiliteettiin. Ja nämä on kaikki ihan niin kuin globaaleja ilmiöitä. Mikä selittää teidän näkemyksen mukaan sitä, että miksi 5G on näin nopeasti tullut, sen käyttöönotto on ollut näin nopeaa? Se on ollut ehkä nopeampaa kuin aikaisempien teknologioiden. Yksi tekijä varmasti on juuri se, että se avaa niin kuin uusia ovia. Että niin kuin 3G:stä, kun mentiin 4G:hen, niin siinä on niin kuin tullut tämä edelleenkin niin kuin, pääpainona ollut nämä henkilökohtaiset palvelut. Ja nimenomaan sitten niin kuin datan siirtäminen sitten sieltä verkosta käyttäjälle päin, mitä nyt esimerkiksi etätyö vaatii. Mutta nyt sitten 5G:ssä niin se onkin yhtäkkiä niin kuin kuluttajapalveluiden rinnalle tulee sitten niin kuin moni muu asia, jotka taas vaatii niitä ominaisuuksia verkolta, jota siellä ei toistaiseksi ole ollut, liittyen nyt turvallisuuteen tai sitten siihen verkkoviiveen minimoimiseen tai äärimmäiseen luotettavuuteen tai sensoroinnin tehokkaaseen tukemiseen, johonkin energiasäästöominaisuuksia ja tämmöisiä, jotka sitten niin kuin mahdollistaa nyt sitten kokonaan uusien asioiden toteuttamisen matkapuhelinyhteyksillä välityksellä. Ja siitä on nyt sitten niin kuin paljon aktiviteetteja liikkeelle. Ne lähtee tämmöisenä niin kuin kokeiluina ja jopa tämmöisenä akateemisena tutkimushankkeena liikkeelle, mutta että sitten kun saadaan niitä kokemuksia, niin sen jälkeen se sitten lähtee leviämään. Ja tämmöistä on nyt niin kuin selvästi enemmän kuin mitä on ollut edellisellä verkoilla. Onko Harrilla täydennettävä? Joo, jos tähän vielä lisää, niin se on just niin näin, että tässä niin kuin näkyy myös niin kuin, voi sanoa niin kuin valtioiden tasolla hallitukset ja päättäjät näkee, että tämä 5G-verkko on yksi ratkaisu, millä voidaan niin kuin parantaa yleensä yhteiskunnan niin kuin tehokkuutta ja turvallisuutta, ja sen takia monet yhteiskunnatkin ja valtiot on valmiita niin kuin investoimaan siihen, että kannustetaan operaattoreja rakentamaan verkkoa, allokoidaan taajuuksia sitä varten. Että kyllä tämä on niin kuin sitten justiin se, mikä Olli sanoi, että sillä nähdään tuovan niin paljon näitä hyötyjä. Ja toinen on sitten se, että tämä 5G on rakennettu sillä tavalla, että se on alun perin suunniteltu toimimaan 4G:n päällä. Eli siitä on aika helppo lähteä liikkeelle, että kun 4G-verkko on olemassa, niin voidaan käyttää niitä nykyisiä verkon komponentteja aluksi. Sitä niin kuin runkoverkkoa voidaan hyödyntää tukiasemapaikkoja, transmissioyhteyksiä, jopa samoja antenneja. Eli tämä verkon päivittäminen on sitten ollut suhteellisen kätevää. No, mutta mitä on sellaisia mullistuksia tai muutoksia tai semmoista potentiaalia, mikä 5G-verkossa on vielä tällä hetkellä hyödyntämättä? Harri vaikka aloittaa. No siis kyllähän, siinähän on kaikki nämä uudet palvelut on vielä hyvin alkuvaiheessa. Ja tähän johtuu siitä, että mistä äsken puhuttiin, että tämä ensimmäinen vaihe tehtiin vähän niin kuin LTE 4G:n päälle, joka tarkoitti sitä, että ne palvelusetti oli melkein sama kuin aikaisemmin, mutta se oli vaan nopeampi ja tehokkaampi. Ja ennen kuin päästään hyödyntämään näitä 5G-varsinaisia uusia kyvykkyyksiä, niin kuin parempaa luotettavuutta ja lyhyttä viivettä, niin sinne tarvitsee tehdä verkkoon vielä päivityksiä. Esimerkkinä pitää tuoda sinne uusi runkoverkko, ja näiden päivitysten tekeminen on vasta sitten verkossa menossa, että tässä ollaan niin kuin hyvin alkuvaiheessa siinä kyvykkyydessä, että oikeastaan ei ole vielä nähty kuin pieni vähän trialeita, mitä tämä 5G sitten mahdollistaa teollisuudessa tai mahdollistaa sitten näissä erilaisten muiden laitteiden ohjaamisessa tai IoT-hyötykäytössä. Tosiaan sitten kun tämä 5G-verkko on saavuttanut nyt sitten 2-3 versiota tästä eteenpäin, niin sen jälkeen sitten tehokkaammin pystytään vaikka nyt sitten sitä IoT-sensorointia niin tekemään sillä tavalla, että ne päätelaitteet on semmoisia niin kuin asenna ja unohda tyylisiä, että viedään joku jonnekin bunkkeriin tai jonnekin tekniseen tilaan, pultataan kiinni sensori ja se herää henkiin kerran kuussa, ilmoittaa tietonsa ja sen jälkeen nukahtaa taas ja se pysyy hengissä sitten 10 vuotta tai sitten se
epämääräisen ajan, kun se nappaa energiansa siitä ympäristöstään, jostain tärinästä tai aurinkopaneeleista tai jostain, mistä se sitä energiaa sen verran saa, että pysyy hengissä. Ja tämmöisiä pystytään sitten 5G-verkon avulla välittämään. Toinen, mikä tulee mahdolliseksi, on tuossa viitattiinkin jo aikaisemmin noihin viranomaisverkkoihin ja kaikkiin turvallisiin verkkoihin, niin tätä tämmöistä niin kuin verkon viipaloimista eri käyttötarkoituksiin pystytään sitten niin kuin tekemään jakamalla niitä resursseja sitten sieltä verkosta niin kuin joustavasti ilman, että kaikkia tarpeita varten täytyisi tehdä niin kuin omaa verkkonsa. Ja silti ne kukin palvelun käyttäjä saa sitten sen, mitä heille on luvattu. Niin, tässä voisi mainita ehkä muutamia juttuja, niin kuin mitä on nyt pöydällä ja paljon puhutaan näiden niin kuin 5G:n optimointi AR- ja VR-käyttöön, eli virtual reality, augmented reality. Tästä on paljon puhuttu jo aikaisemmin kaikista laseista, ja ne ei ole vielä ehkä massana tapahtunut, mutta nyt niin kuin selkeästi on täällä paljon parannuksia tulossa tämän 5G-teknologian päälle, mitkä parantaa viivettä, eli se kuva, joka siirtyy VR-laseihin, niin se on vakio, se viive, kaistaleveys pysyy vakiona, virrankulutus voidaan minimoida niin, ettei tarvitse akkuja jatkuvasti latailla, että jos nämä niin kuin yleistyy ja toimii hyvin, niin tästähän voi syntyä monenlaisia uusia niin kuin viihdesovelluksia, mutta myös sitten tietysti niin kuin tämmöisiä hyötysovelluksia yhtä lailla. Niin. Joo, mä kanssa niin äärimmäisen mielenkiinnolla odotan, että kuinka pitkälle tämän 5G:n kanssa päästään niin tämmöisissä kyvykkyyksissä ja minkälaisia palveluita se sitten mahdollistaa, niin kuin justiin nämä mainitut. Ja sitten, että kuinka kaukana ollaan oikeasti siitä, että esimerkiksi hologrammityylisesti sitten niin kuin ihmiset ilmestyy tämmöisiin videoyhteyksiin sitten ikään kuin se läsnäolon tuntu olisi entistäkin todellisempi vai onko se sitten sellaista, jota täytyy sitten paketoida 6G-otsikon alle. Jää nähtäväksi. Jos pitäisi ottaa nyt se kuuluisa kristallipallo tai tietäjän hattu päähän tässä kohtaa, hyvät herrat, niin mistä 5G-teknologia oikeasti tultaisiin muistamaan sitten, kun seuraavaan siirrytään? Oliko se viihde vai oliko se IoT vai AR, VR? Mitä sanotte? Harri ensin sitten Olli. Niin, ehkä se voisi olla tämä AR ja VR, että sehän on vähän semmoinen, että se ei ole pelkkä tämä niin kuin mobiiliverkko, vaan katsotaan, että mikä oli niin kuin GSM:n menestyksen salaisuus, niin siinä tapahtui muutama asia yhtä aikaa. Se, että elektroniikka tuli niin kyvykkääksi, voitiin tehdä tämmöinen matkapuhelin, tehtiin globaali standardi, ja sen lisäksi taajuudet vapautui monissa maissa, että samaan aikaan allokoitiin uusia taajuuksia. Mitä taas sitten LTE tai 4G:n kanssa tapahtui, oli niin kuin uudenlaiset niin kuin älypuhelimet, alustat tuli, Apple, Android tuli silloin, että voitiin tehdä asioita, ja tuli globaali standardi, ja pystyttiin siirtämään sitä dataa. Ja nyt sitten ehkä mitä 5G:n kanssa tapahtuu, niin on se, että toki radiokin paranee, mutta nämä sensorikyvykkyydet paranee ja tulee tämmöisiä pilvilaskentaa, tulee tekoälyä, että jonkinlainen kombinaatio näistä, että on nopea verkko, on niin kuin pilvessä paljon dataa ja sinne voidaan siirtää dataa ja tekoäly jotakin tekee sillä datalla, jonkinlainen näiden kombinaatio sitten mahdollistaa jotakin uutta, ja mikä se sitten on, niin se voi olla jonkun AR, VR ympärillä tai jotain muuta, mutta ehkä me ei vielä tiedetä, mikä se killer-juttu nyt sitten tulee olemaan. Niin, nämä 5G-verkot, niin kuin muutkin edellisetkin verkot, niin ne ehkä ensimmäisessä ajattelussa monesti niin kuin mielletään aina uudeksi tukiasemaversioksi ja uudeksi radiorajapinnaksi ja uuden tyyppiseksi puhelinversioksi, mutta kyllähän se on niin kuin paljon just tällaista arkkitehtuurin kehittymistä ja tässä tapauksessa nyt sitten viime aikoina myöskin niin kuin tämmöisen tekoälyn lisäämistä ja sen prosessoinnin optimoimista sinne, missä sitä tarvitaan ja näin poispäin. Sitten on vähän vaikea sitten tunnistaa, että no mikä asia nyt oli 5G:tä ja vaikka mä käytin sitä 4G:llä tai näin poispäin. Mä kuvittelisin, että kun se niin kuin isoille massoille, kuluttajille, niin se 4G on ollut niin kuin suuria datanopeuksia ja internet taskussa. Että 5G:ssä se niin kuin suurille massoille näkyvä juttu, uusi juttu on ehkä tosiaan niin kuin just tämmöisestä pelaamisesta, VR:stä tai AR-lasien ilmestymisestä. Me kannetaan mukana jotain silmälaseihin integroitua näyttöä, joka sitten antaa meille jotain informaatiota, mitä me ei ole aikaisemmin, mitä on niin kuin vaatinut, että me kaivetaan puhelin taskusta. Mutta
sen lisäksi mä haluaisin tai uskon, että 5G muistetaan joskus siitä, että silloin tuli sitten myöskin tämmöinen niin kuin ehkä suuressa mittaa suurelle yleisölle näkyvä niin kuin jotenkin logistiikkaan liittyvät niin kuin tavaroiden seuraaminen. Tällä hetkellä sä syötät jonkun postin koodin, jolla sä saat selville, että se tavara on käsittelyssä ja sitten seuraavan kerran sä kuulet siitä sitten, kun ovikello soi. Mutta että nyt sitten siihen tulisi niin kuin enempi työkaluja, että sitten niin kuin nähdään omista laitteista sitten, että missä se kamat kulkee ja tämän tyylisiä palveluita, jotka näkyy sitten niin kuin suurelle yleisölle. Mutta että oikeastihan se on sitä, että tosiaan siirrytään näistä kuluttajapalveluista nyt sitten myöskin niin kuin uusille toimialoille, niin että oli se sitten liikenteen ohjausta, autoja tai muita autonomisesti kulkevia välineitä tai teollisuussovelluksia ja näin poispäin, mutta niillä on kullakin niin kuin aina aika pieni käyttäjämäärä, että semmoinen, mikä suurelle yleisölle näkyy, niin voi olla tosiaan just nämä VR, AR ja sitten tämmöinen tavaroiden seuranta.